Kallioniemessä liehuu Saamen lippu. Kaunista vielä. Mutta Suomen valtio on nyt päättänyt, sehän nyt on säädetty vielä erittäin törkeänä metsästysrikkomuksen käsite. Ja se tarkoittaa sitä, että miehen taposta saa vähemmän linnaa kuin ahman tai suden taposta. Ja kukaan ei halua menettää koko omaisuutta ja joutua vankilaan, kun miehen taposta sinne aina joutuu. Sitten täytyy maksaa, mutta tuosta pitää maksaa vanha 100 000. Niin, se on ihan ja totta. Karun hinta sama. Ja sitten aina sanotaan, että paljon puhutaan salametsästyksen hirmuisesta määrästä. Meillä on hirmuisen tiukka valvonta. Rajavartiosto ajaa kaikki jäljet. Siis minäkin liikun mettässä. Minä en ole tosin juurikaan asetta kuljettanut koskaan, mutta Rajavartioston partio tulee joka ainoa jäljen, se käy läpi. Niillä on jostain syystä nyt ollut siihen paljon varaa, määrärahoja. Bensa on kallista, mutta siihen on, Suomi on satsannut siihen, että näitä niin sanottuja metsästysrikoksia. Me olemme kyllä ruvennut puhumaan siitäkin, että yhtä lailla pitäisi kieltää tämä laittomat porojen tapot, joihin pedot syyllistyy. Nekin on laittomia. Laiton poron tappaminen. Valtion kotieläin ahma, kulo, se ja se. On tappanut meillä nyt 55 poroa ja se on täysin laiton tapa. Ja sitten vielä niin täytyisi ottaa tämmöinen uusi. 90% on poroa. Se on käsittämättömän korkea luku. Seuraava kysymys on se, että entä kun porot loppuu, mitä syö ne pedot? Siirtyykö ne syömään ihmisiä? Hauen päästä tappele, mulla on semmoinen yksi protestilaulu tuossa CD-ssä. Joo. Niin Ilposia ei... Suomen kielellä. Se nukkui Kemin maassa, sinä yönä kerrotaan. Puoli ahma Akan vaarassa, eikä vesivallan koura häntä saata tavoittaa. Joka tuiskun kiinni saanut on ja sillä ratsastaa Olavi. Paha unta näki riistapoliisi. Yksi ainoa juttu tässä vielä, tai kerron yhden jutun. Perälän Aaslakamme, se on meidän sukulaismies kanssa. Ja 1955 vuonna julkaistiin Suomen ensimmäinen sosiologinen väitöskirja saamelaisista nimeltään Lappalaiset ja lappalaisuus, Erkki Aspa. Ensimmäinen sosiologinen, ihan hyvä työ. Ja minä olin haastattelijana ja siellä oli semmoisia seka-avioliittoja koskevia kysymyksiä. Minä kysyin Aasakalta, että kumman kanssa se pitäisi mennä naimisiin saamelaisuus. Pitääkö se olla saamelainen vai suomalainen? Se on osamerkityssä, kammissa, paskapalossa. Se ihan sen niminen paikka. Ahlakka pöhkiipä. No tuomme. Kysyykö juuri tuomme? Ruoasta se nauraa, niin silloin oli malli se hehe. Se oli oikein iloinen nauraus. No ei sunkaan se noin köljiäksi. No kysy. Kirjoita siihen sillä lailla. Se on asia niin, että kun kaksi kiimasta menee yhteen, niin se on aivan sama, mistä ne on pois. Ja minä kirjoitin. Erkki Asp sai hyvät vastaat. Vettiläisten ja muiden kanssa shamanismista ja osittain tietenkin tietäjät käyvät myöskin näissä tietoisuuden tiloissa, varsinkin jos he ottavat näitä sieniä. Mutta kuinka paljon tiedetään tästä nyt sitten, että aikoinaan ihminen on omannut sellaisia kykyjä, mitä se on niin kuin tässä sivistyksen tultua niin kuin hävittänyt. Joo, no, Eikö ole näin? Joo, kyllä. He harrastavat nimenomaan tämän tyyppistä tutkimusta. Se on tiedettä tämä. Joo, lopetamme sitten. Ja mutta myy niin kuin sanottu arpoja ja meillä on tullut nyt 3. palkinto. Se on Niives Joonin levy. Et ensimmäinen palkinto risteily, toinen palkinto Lapin hotellissa 50%. Joo, ja täällä voi panna rahat. Kun ei minulle säästöpoisia. Eli yksi aika on 2 euroa. 2 euroa. Joo. Mä vedämme sitten perjantaina.